Hyvää päivää, Mitsu täällä pitkästä aikaa taas ja tänään pelataan Minecraft Alphaa, eli sitä versiota, mistä minä aloitin joskus aikanaan pelaamaan Minecraftia. Eli tää on, no nyt mitä 4 vuotta vanha versio, että ajat on kyllä muuttunut siitä aivan paljon, aivan hirveästi. Voisin sanoa tuhman sanan, mutta eipä se niitä saa sanoa. No niin, nyt näytti hyvä, nyt näyttää hyvälle. Mä tossa jo aloitin kerran kuvattaa, mutta sit mun koko kone räjähti käsi ja sinne meni kaikki. Onkohan nää peliäänet liian kovalla? No, seuraava video ne sit ainakin saa kunnolla. Ja mä nyt ajattelin tätä Minecraft Alphaa pelailla, koska mua kyllästyttää normi Minecraftia. Jokuboksiin nyt meni hermot silloin joskus aikoja sitten. Kun mä jotain siellä sekoilin siellä tornissa. Jos kukaan ikinä koskaan katsoi sitä videoa edes sinne asti. No niin. Tässä on vähän crafting boxi. Noin. Siis mä en tiedä, että jaksinko mä kovin pitkään tätä alfaa tehdä, tai etteinkö mä sit silleen, että mä update kerrallaan aina hyppään eteenpäin, tai semmosia updateja, mistä on tullut vähän jotain lisää, ja sit mä niinku tekisin niitä. Tai sit mä pelaan vaan just tätä alfaa. Mä en tiedä, häviikö tässä nää lehdet. Vai jääkö ne vaan tolle leijumaan ilmaa. Et onko tää vielä niin vanha, tää voi olla, että tää on niin vanha versio, että nää jää vielä ilmaan. Elikkäs, no tarvii flint and steel ja sit voi poltella noin pois. No niin, tuo näyttää hyvälle. Mitä mä tossa äsken tein sitä videoa, kun mä nyt se feilas niin huolella. Siis kone jääty, mutta mulla tuli siinä kanssa semmonen ongelma, että mä en löytänyt hiiltä mistä ja sit tuli aivan pimeä, tolkuttoman pimeä yö. Tolkuttoman, onko se sana? Törkeen pimeä yö. Noni. Siellä on koali ja sitä mä just tarviinkin. Tää on hyvä, kun mä alan puhua ehkä jotain ja sit mä jätän sen kesken ja sit mä en tiedä, puhunko mä sen mun lauseeni loppu. Ui. Ja sen mä huomasin kanssa tässä juoksu. Tonne mä menen. Kattokaa nyt kuin nätti paikka. Tästä mä tykkään vanhus Minecraftista. Nää on niinku, nää biomet on niin ihania. Tää on tässä varmaan pelkästään kuin tämä lumibiome. Ei hitto ku... Laiska tää äijä. Tonne pitäis kivuta. Niin sit sitä, että mun hiirassa ei toimis kun rolli, niin mä joudun numeronäppäimistä painelleen näitä. No oon jaksanut ostaa uutta hiirtä. Tää on sinänsä hyvä hiiri, mutta kun... ei sitä scrollia mihinkään tarvii. Täällä kyllähän sitä tarvis. Oi, täällä on vaikka kuinka paljon tätä. Tässä pelissä yöt on vaan niin törkeen pimeitä. Kun tässähän ei ollenkaan saa sitä brightness-juttua. Mut ei se varmaan mitään haittaa. Pitää vaan soittaa ja jaksaa kyllä vaan oikein huolella. Ja vissiin pitäisi jotain lihaakin jossain kohti metsästä, mutta lampaita niin sitä ei ainakaan saanut. Tässä ei voi edes farmata noita elukoita, niin se on sinänsä huono. No mut kommentoikaa, että haluatteko, että mä vedän update kerrallaan eteenpäin vai pelaanko tätä legendaarista alfaa. Mä muistan, kun mä silloin aloitin pelaa tätä, niin tää oli jotenkin niin... En mä tiedä, jännittävää pelata. Oli koko ajan jotain tekemistä, mitä halus tehdä. Ja sit niin, en mä tiedä, siinä oli jotenkin sitä intoa. Nykyisin, kun sä pelaat Minecraftia, niin siinä ei mun mielestä ole mitään semmoista. Sä vaan teet jotain, se on siinä.
Tässä alfas mun mielestä tuli jotain haastetta. Oho. Täällä on ihan pirun hieno näitä vuoria. Mitenköhän tähän rakentaisi taloa? Se jotenkin tuntuu, että näkee yhden paikan, sitten näkee jonkun toisen paikan, minne voisi mennä vaikka tuolla. Ja sillä. Teiköhän mä aikanaan tästä iso maailma saada aikaa, jos mä jaksan tätä pelata. Tää on moni, tai monia pari teistä on ehkä kysynyt jo sitä, että onks mä, teekö mä nää videoita ja onks mä hengissä ja tällaista, niin kyllä mä oon, ja jos mä joskus lopetan ihan kokonaan videoiden teon, niin kyllä mä teen siitä sitten erikseen iso ilmoitusvideo, että en mä vaan lopeta kun seinää näitten tekoa. Ai. Mulla on vaan se ongelma, että mun kone ei ole mikään maailman nopein. No, rendaakis menee ehkä pari tuntia. No se ei ole mikään ongelma, mutta sit uploadaan minä. Siinä saattaa mennä semmonen 8-10 tuntia parhaimmillaan. Niin, siinä on se, miksi mä en oikein jaksa tehdä videoita. Mä varmaan sanonut tänne kerran tai parikin, mutta... Tai sitten kertaakaan, mä enää muista, mitä mä oon tehnyt. Hui. Pitäisikö niinku... Mä en tiedä, että pitäisikö rakentaa sellainen... Tässä on niinku niin hyvät suorat seinät tavallaan. Jos mä tähän rakentaisin jonkun puusta semmosen ison talon. Se voisi olla muuten hyvä operaatio. Pitää ehkä katsoa, että onks tossa... Niin toi on vikakerros. Tämä, että mä en tiedä, pitäisikö sen tehdä puulattia vai pitäisikö antaa olla ruohona. Jei, kyllä mä teen puulattian, eli... Tehäs tälleen, että niinku... Eikö sinne crafting boxiin sun pitänyt mennä? Niin, tähän niinku puulattia, näin. Joo. Ja sit vissiin pitäis... Mä en tiedä, pitäisikö tää puin seinä. Onko se hyvä, jos se olisi tolleen. No eiköhän se ole sen ajan murhe, sehän voi muuttaa sit. Noin. Saadaan tosta vähän... En mä tiedä, pitäisikö tosta hakkaa. Jostakin sit, tiedättekö te niinku... Tiedät, en mä puhunko mä teille vai sulle vai kenellehän. En tiedä, no tästä vaan otetaan ja tehdään... Puina. Hyvä minä. No niin tässä... Ei se voi... Vittu. En tiennyt, että se ottaa tolleen. Mitä ne ottaa noita... släbejä tosta? Niin lapio. Se on se sana. Ja sit vissiin tommonenkin on ihan kätevä. Ja sitten noita soihtuja. Niin tossa ei saa kokonaan otettua kaikkia, tolleen pitää rämpätä. Pistetäs nyt johonkin vaan. No, ei näköjään yllätä tonnekaan sitten. Meneeköhän tossa tarpeeksi soihtuja. Pitäis jostain possuakin käydä ottamassa niiltä sitä lihaa. Tuolla näkyis. Mut tässä nämä eläimet spawnaa siis ihan takas vaikka niitä hakkaa. Ja tässä ei ole mitään niitä siittämistä. Vai miten se nyt ottaa. On tässäkin urakka hakata tää pois. Ehkä en mä tiedä pitäisikö tonne asti hakkaa. Voit yrittää pitää nämä videot vähän lyhyempinä, niin mulla ei menisi niinku, jos mä vaikka tekisin 15 minuutin videot puolen tunnin sijaan, niin mulla menee puolet vähemmän uppiin niitä ja rendaa. Eli silloin niitä voisi tulla useammin. No,
Mä en tiedä, miten se nyt tekisi. Te voitte ehdotella. Vittu, mä en tehnyt kirvestä. Mulla on... No joo, mun on pakko hakkaa yksi puu ainakin, että mä saan sen kirveen tehtyä. Noin. Tuohon. Niin, totta kai mä tarvin taas sitä kiveä lisää. Sitten. Oho, nyt tulee yö. Tästä mä puhuin, että kohta näette oikeasti kuinka pimeätä tänne tulee. Ei! Ei hitto. Mulla on oikeesti ajatus katkeaa koko, siis ihan totaalisesti. Mä, jotain mä puhun, sit mä tai teen, ja sit se niinku, ja niinku taaskin mulla katkesi ihan kokonaan ajatus. Mä, siis joo. Pitäis totutella puhumaan yksikseen täällä höpösti. Joo, tässä alfassa mun mielestä, tai jotenkin paljon parempi, kun tulee ihan pimeä yö. Siinä ekassa, jossa sulla oikeasti sun on pakko löytää sitä hiiltä, että saat valaistua paikat. Kattokaa, eihän nää sohdut valaise mitään verrattuna uusimpiin versioihin. Tai no sehän johtuu siitä projektisista, mutta... Tää on jotenkin paljon... Paljon kivemman olona. En mä tiedä, mutta jotenkin tuntuu, että on paljon... En tiedä. Jotenkin vaikuttaa paljon aidommilta noin soihdut nyt. Tehdään tästä lautoja. Sitten lapioita taas muutama. Sitten noit lautoa voisi taas tuohon lätkästä parit. Voisi tehdä se ovenkin johonkin kohti. Katsotaas. No, voitko se tossa on, voit se keskikohta. No, sitä voi muokkaa. Sori, jos kuulotaan ihmeellisiä ääniä täältä, mutta kun... Mä en tiedä, että mun mikrofoni ottaa aivan liian hyvin nämä kaikki muut äänet. Pitäisikö mun... Ui perk! Ui! Mä en tiedä... Mulla on miakkaa. Se vielä tästä puuttuu. Mun mielestä nää ei oo... kovin fiksuja tässä, kuten näette, se ei lähtenyt mun perään. Tässä nämä taistelut voi olla kyllä vähän haastavampia. Ja pitäisikö lähteä? Tässä ei ollenkaan juoksu. En mene tonne. Siinä on pudotus. Mä tarvisin jousipyssy jostain. Ja ehkä mä en vaan mene tonne reunalle. Mä oikeasti tarvisin kohta sitä possulia. Ai niin. Tässä voi viljellä. Pystyy. Jos mä nyt oikein muistan. Siitä ei saa, kun tekee näin. Just niin. Muistin mä oikein. Antakaa se nyt niitä siitä. Tuo aika pienet säänsä. Aha. Näin se katos. No 3 CD saatiin. Joo, nyt raivataan sitä pois tästä. Olinkohan mä taas selittämässä jotain, mutta sit mä unohdin se. Ai nää kai paljon hitaammin nää palikat, mistä nää farmipalikat. Mä en tiedä miksi.
Kai siinäkin joku... On pelottavaa, että joku creeper pomppaa tuolta niskaan. Ja niinku... Jostain kuuluu askelia. Onks ne muomat? Joo, kuulin oikein. Niin tässä ei oo knockbackia ollenkaan. Ei ollenkaan. Ei per... Voi helvetin pers... Saatiin ainakin vähän... actionia tähän meidän... avausjakso. Ehkä mä peittelen tän kolon. Koska... tonne mä en halua tippua. Se on varma kuolema ja... tässä mä en kyllä ikinä koskaan löydä takaisin tänne. Huhhuh. Mä oon niin... mä kyllä tiedän, että tässä näyvät on paljon haastavampia kuin nykyisessä Minecraftissa. Ehkä siinä on sitten... tässä on enemmän ideaa. Soihdut pitää saada paikoille ja riittävän aikaisin. Ja eka aivan tuskaa, jos ei oo tätä soihtuja. Uhuh. Missä se... se menee vasta alaspäin. Tai kun mulla ei puuta, enkä mä... kehtaista varmaan menee tähän päälle katsoa. Ui! Ei, en kuole. Jahas. Nyt, minnekään mä lähdin? Nyt te ette varmaan yhtään mitään. Mä sanoin, että on aivan helvetin haastavaa. Ei oo juoksua, ei oo mitään, niin ei oikein onnistu. Ja noita nyt syntyy, ties kui lähellä. Tossakin on creeper. Pistän brightnessi tähän kohtaan, että te näette jotain. Kiitos hiekoista. Joo, tässä nää räjähtää niinku 100 kertaa isommalle alueelle. Tulla skeletone aivan törkeä kasa. Äkkiä pois. Tossakin on skeleton. Onks se tää? On. Ei, joo. Onks... joo, näkyy valoa vähän. Joo, tää... tää kun ei pysty juoksta. Aha. Täällä on mun miakkoja pitkiä poiki. Jos mä selviin ikinä tonne turvaan, niin sit mä pistän tän jakson tähän. Voi perkele! Tää on nyt... tää on menoa. Jes! Ui, nyt tuliko puun takaa? Ui jumalauta! Ei mä... Nyt tuli fiksu veto. Ei hitto. Joo, nyt mä ymmärrän, miksi nää creeperit tän... Minecraftin kansalliseläimiä. Rajoitin niinku puoli metsää tässä tullessani. Oho, lampaita syntynyt tonne. Ja lehmä. Ei! Oh. Ei. Hämähämä häkki, mene pois. Tuleeko aamu? Ihan niin kuin olisi valaistunut. Joo, aamu tulee. Yes. Yes. Nyt jos mä pääsisin sinne ja pistäisin tän jakson purkkiin. Älkää nyt ampuko mua! Onneksi ne on tyhmiä. Creeper. Kohta kuuluu shh. Ei kuulu. Huhhuh. Noni. Joko te uskotte, että tässä on vähän haastetta tässä helvetin alfassa? Jos mulla on mennyt tässä, mä en saanut taloakaan tehtyä, kun
räjäytellyt puolet kylistä ja mun pitäis äkkiä päästä tonne. Ei. Älä osu muhun. Mitä mä tuolta? Tuolta mä pääsen ylös ehkä elävänä. Ui hitto, mä säikäin sua lammas. Tässä vissi ei ole vielä sänkyä. No ei kyllä todellakaan. Noni. Tavarat kyytiin. No, sori. Vähän ilmoja piti päästellä. Ei. No joo, siellä on vaan mun miakka. En mä sitä hae. Ei sitä tarvii nyt, kun päivä tuli. No tähän on hyvä lopetella varmaan ja palataan sitten seuraava joskus toistettaa sitten pari. Mä, nyt jos mä yrittäisin tehdä vähän useammin videoita, pitää nyt katsoa tota sitä, tekeekö vähän lyhyempiä videoita. Mutta jatketaan tästä ensi kerralla ja kommentoikaa vaan, jos olette lisää alfaa tai jotain. Normi Minecraft Let's Playtäkin ehkä pitäisi tehdä. Tai en mä tiedä, mitä te ikinä haluatte nähdäkään, niin pistäkää kommentteihin. Kyllä mä yritän tehdä sitä, mitä suurin osa tahtoo. No Minecraftiin nyt ainakin pelataan. Ehkä jotain muutakin, jos nyt jaksaisi. No se olisi nyt näkemiin ja nähdään seuraavassa videossa.